Yksi kalleimpia virheitä, mitä mun mielestä ihmiset voi tehdä yrityksissä ja organisaatiossa, on se, että ne alkaa myymään muutosta kollegoilleen ja alaisilleen. 3-5 vuoden välein yritys tulee uuteen tilanteeseen. Edellinen kilpailu on takana ja on aika tehdä uusi strategia. Hallitus asettaa uudet tavoitteet, on suuremman strategiakierroksen aika. Nyt tie tulevaisuuteen pitää kartoittaa uudestaan. Tehdään kattava markkina- ja kilpailija-analyysi, hyödynnetään ympäristön trendejä ja päätetään myös, mitä ei tehdä, luodaan reitti tulevaisuuteen. Johtoryhmän voimia koetellaan, vaikka kaikki ymmärtävät, että toimeenpano euroihin on vasta alkamassa. Nyt OnePager auttaa strategian viestinnässä, ihmisten osallistuttamisessa ja tekemisen konkretisoinnissa. Muutos on hyvä ainoastaan silloin, kun tuska on aivan valtava. Silloin ihmiset haluavat muutosta. Mutta muuten uudistumisen ja strategian toimeenpanon kautta se on positiivinen viesti.